Päivää, päivää. Leppäsen Aki tässä taas, terve. Tällä kertaa en ei tarvitse katsella mun pärstää. Katsellaan vähän traileria. Valoja tarkastelin tossa ja muutamahan siellä oli pimeänä. Ja lähdin sitten tuohon paikalliseen sekatavarakauppaan hakee uusia polttimoita. Ja, no samaa rahaahan sieltä melkein kuin polttimopaketteja haki, niin nappasin sitten tuommoiset ledivalot. Ne sinne asensin, uudet lampetit, näkee näin syksyn pimeänä iltoina ja aamuina. Tuolla mennään kärryn kanssa. Molemmille puolelle uudet valot tietenkin. Lähti hehkulampu kävelee. Äärivalo, uusi äärivalo, koska niitä oli hyllyssä vaan yksi. Toinen täytyy metsästää jostain muualta. Samalla sinne tuli uusi pistoke. Vanhassa ei ollut mitään vikaa, mutta halusin sen muovisen tilalle tommosen metallisen, jotenkin tukevamman olonen. Ja sittenhän siinä oli toi, mikä on jo pitkään odottanut, tommonen katolle asennettava kulkusilta. Niin sen rempasin siihen sitten samalla. Se on siinä jo hetken aikaa odottanut. Ja itä kun tulee venettä trailattua jonkin verran ees taas ja kikkailtua tuossa aisan päällä, niin nyt on huomattavasti mukavampi tepastella. Se on kiinni tuolla kierretangolla, mistä mä taivutin tommosia neliskanttisia uumallisia kiinnikkeitä ja nylokeilla sitten kiinnitetty niihin. Ja tuli todella tukeva. Olin erittäin tyytyväinen. Oikein mukava tepastella nyt, nostaa ja laskee venettä. Laakerit vielä katsotaan tuossa ennen kuin vene taas käydään nostaan päälle. Ja tie oli niin halpoja, niin taidan vaihtaa uusiin, vaikkei vanhoissa mitään vikaa ollutkaan. Ja tämmönen täyshuolto tuli nyt sitten tehtyä, kun kerrankin vene jäi pois trailerin päältä. Ja nokka pyörän vaihdon samalla. Kyllä sillä taas vetelee ties kuinka ja pitkät pätkät. Muistakaa katsoa trailereista valot ja präkärryistä valot, pimeätähän siellä on kun missä. En nyt pitäisi sanoa missä, mutta pimeätä. Ja nyt näkyy taas ja kaikki pelaa hienosti. Ei mitään. Tarkastelkaa vehkeet ja ajakaa turvallisesti ja toivottavasti näistä mun vinkkeistä oli jotain hyötyä omalle kohdalle. Saa käyttää, mutta ei ole pakko. Kiitoksia. Palaamme taas asiaan seuraavassa aiheessa. Morjes!